Zup! No, se on Kosmosen Henry tässä. Morjesta! Toinen kimpukaupan yrittäjistä. Ja mä ajattelin tehdä tämmösen vähän erilaisen videon nyt. Eli monesti mietitään, että mitä sitä pitäisi syödä ja mitä pitäisi kaupasta ostaa. Niin mä ajattelin alkaa tekemään tämmöistä videopäiväkirjaa, missä mä kun käyn kaupassa, niin mä vähän näytän, että mitä mä itse ostan ja mitä mä itse syön. Et jos tästä teille jollekin on apua, niin mahtavaa. Kertokaa alle kommenteissa sitten, että oliko apua, oliko hyvä juttu. Tai jos tulee kysymyksiä ravintoon liittyen, niin voi alle kanssa laitella. Mutta mitä tällä kertaa sattuu kaupasta mukaan? Lähdetään sieltä banaaneen. Toimii hyvin smoothiessa, hyvin välipalana ennen reeniä ja reenien jälkeen. Sitten inkiväärimehua. Mä tykkään ottaa, mulla on tiettyjä mehuja, mitä mä otan aina silleen sottimuotoisesti päivän aikana. Eikä inkivääri on niistä, sitten on porkkanamehusottia ja sitten on toi tyrnimarjasottia, mitä mä tykkään ottaa. Näin. Sitten tämmönen sekasalaattipussi. Mä tykkään näistä, kun mä haluaisin syödä mahdollisimman paljon niin kaikkea eri väristä salaattia ja erilaista salaattia, mutta kaikkia ei tule aina jaksa ostettua niin jokaista erillään ja sitten pilkkoa niitä erikseen. Siinä käy sitten niinkin, että paljon jää hukkaa. Niin mä monesti ostan tämmösen sekapussin. Nää on helppoja ja nopeita ja täällä on montaa erilaista salaattia, niin mä tykkään näistä. Et jos haluaa aikaa säästää ja haluaa monipuolista salaattia syödä, niin suosittelen. Sitten on lehtikaalia. Tää on sanonut, että näitä ei tuossa salaattisekoituspusseissa ole, mä yleensä ostan tätä, kun mä tykkään tätä laittaa myös salaattien tekaan, kun niitä tulee paljon syötyä. Sitten ihan perus jääsalaattia. Sitten meillä on täällä parsakaalia. Nyt pussiakin, no avataan pussi tosta noin. Elikkä tuoretta parsakaalia. Tykkään käyttää siitä, kun mä teen paljon tämmösiä niinku, no salaatista nyt paljon puhunut, mutta mä teen tämmösiä niinku kosteita salaattia, minne mä laitan niinku salaattia ja kasviksia. Sit mä tykkään, parsakaali on yksi, mitä mä tykkään pieneksi pilkkoa sinne salaatin sekaan. Sit mä laitan aika reippaasti oliiviöljyä ja sit hieman suolaa ja pippuria sekaan. Sit mä teen semmonen kosteutetun salaatin. Ne on mun uusi ykkössuosikki tällä hetkellä. Sitten hedelmiä. Ananasta tykkään erittäin paljon tällä hetkellä meikäläisen suosikkihedelmä tulee syötyä aika reippaasti. Laitetaan ei laiteta, ettei irokeesi jää keskelle ruutuja. Laitetaan vähän tuohon sivummalle. Sitten avokaadoja. Näitä tykkään käyttää salaateissa ja smoothieissa. Että jos haluaa tehdä semmoisen monipuolisen hedelmäsmoothien banaania, mansikkaa, mustikkaa. Ja sitten hyvä laittaa avokaadoa kanssa sinne sekä hyvä salaatin päälle kans laittaa. Sitten linssejä. Normaalisti ostan vihreitä linssejä. Tällä kertaa kyseisessä kaupassa, missä kävin, ei sattunut vihreitä linssejä enää olemaan. Ne oli tehnyt kauppansa aika hyvin, niin ostin tällä kertaa sitten punaisia linssejä. Sitten mitäs muuta meillä täällä on? Kikherneitä. Tykkään kans laittaa linssejä ja sitten tämmösiä niinku papuja, herneitä, salaatin sekaan sitten lisäksi. Linssit erittäin hyvä proteiinilähde ja sama myös kikherneet ja pavut. Kun mä oon itse vähentänyt lihan syömistä silleen, että mä oon sitä pyrkinyt lopettaa kokonaan. Kokeilen täyskasvisruokavaliolla, mitenkä onnistuu ja mitenkä menee. Nyt mä pääasiassa saan hyvin proteiinia sitten näistä linsseistä. Sitten, mitäs muuta? Ai että, oliiveja. Näitä joko tykkää tai näistä ei tykkää sitten ollenkaan, mutta meikäläisen kohdalla mä tykkään oliiveja, tykkään salaattiin laittaa ja napostella ihan paljaaltaankin. Sitten hunajaa. Silloin tällöin saatan ihan, jos tulee todella iso makeen himo, monesti iltasin, jos sattuu tulemaan, kun mä oon pyrkinyt siitä pois, että mä en niinku karkki ja herkkuja, mä oon kaikki tämmöset jättänyt pois omasta ruokavaliosta. Ja jos tulee kova sokerin himo, niin mä saatan teelusikallisen ottaa tätä sitten. Ja sama homma, jos teilläkin tulee käytettyä niinku sokeria teen kanssa tai tulee hilloa laitettua esimerkiksi vaikka jogurtteihin tai muuta, niin mä suosittelen, että korvaatte semmosen perinteisen lisätyn sokerin hunajalla, jos mahdollista. Ja sama lapsille on aika hyvä, että jos koittaa, että jos normaalisti tulee syötyä paljon just hilloa tai herkkuja tai muuta, niin jos sais hunajasta tehtyä, se
semmoisia makeita kokkailuja ja versioita sitten. Täällä oli lisää vielä oliiveja. Sitten löytyy 0% kukko-olutta. Minkä takia näin? Alkoholijuonnin on lopettanut kokonaan, pyrkinyt lopettaa täysin. Siinä on ollut hetkiä, että olen sattunut alkoholisia juomia myös juomaan tässä, mutta helpompi on lopettaa, esimerkiksi jos haluaa herkkuja lopettaa tai alkoholijuomisen lopettaa tai tupakoinnin tai muuta, niin on löytää joku sellainen korvaava, että ettei tarvitse lopettaa kuin seinään. Kun se me yleensä tehdään tämmöisiä asioita, jotka me tiedetään, että ne on meidän terveydelle niin kuin hyväksi tai parasta mahdollista. Me tehdään sitä, koska se tuntuu hyvälle. Me saadaan siitä joku nautinto. Eli että se, ilman, että tekisi niin, että ei poista sitä nautintoa kokonaan, vaan korvaa sen jollain ja tekee sen pehmeämmän laskun siihen. Ja mä käytän itse, mä olutta tykkään juoda, niin mä näillä 0% kukko-oluilla vähän korvasin, että mä voin illalla silloin tälle ottaa yhden oluen. Ja kolmas kappale vielä näitä 0%. Näin, ja sitten on tummaa mustaa kahvia, Reko. Tähän tykästyin siinä, kun mun entinen kämppäkaveri Tampereella tykkäsi juoda tätä, niin mä sitten testasin ja siitä tuli meikäisenkin ihan suosittu kahvi. Näin. Toivottavasti tästä videosta oli apua, sait jotain hyötyä, ideoita, ajatuksia, niin mahtavaa. Ja jos haluat auttaa mua jakaa tätä videoa nyt myös muille, että näet, että muutkin ihmiset voisivat sitä apua saada, niin tykkää, kommentoi, jaa tai tee joku näistä, niin saadaan tätä videoa jakoon sitten muillekin. Mutta ei kuule sen ihmeempi, se oli Henry Kipokaupalta. Moro! Zup!